Barbara, tervetuloa. Hienoa, hienoa. Siis sama nimi kuin siskollani Maarialla. Ei sentään. Minkä ikäinen sä oot, kuinka vanha? 8. Ei voi olla totta. Minä olin sinun ikäisenä yhtä vanha. Ja nyt täällä on 2 Barbaraa. Minä olen. Minä olen Simo. Hei, oletko naimisissa? Ei, saanko minä paikan? Ai niin, mulla on Kirsti. Hei, mutta me voidaan tehdä taikatemppu. Nyt ei enää pelleillä. Nyt me tehdään taikatemppu. Barbara, pidä 2 kädellä rengasta. Me tehdään rengastemppu. 2 kädellä rengasta. Tällä renkaalla. Mihin sinä laitat minun renkaan? Onneksi minulla on vararengas. Et pelleile. Tällä renkaalla me tehdään Ei! Ahaa, sinä jotenkin vääntelet. Nyt loppuu vääntely. Nämä ovat metallia. Barbara ei pääse näitä vääntelemään. Kaikki melkein luulee, että nämä ovat taikarenkaita, mutta ei! Nämä ovat elefantin kihlasormuksia. Ja minä olen ollut 3 kertaa elefantin kanssa kihloissa, että voin edes näyttää tätä teille. Ne ovat täyttä kultaa. Minä myöhemmin kromasin ne. Hei, Barbara, ota sormus käteen. Sinä otit sen vasempaan käteen. Me olemme kihloissa. Jos ottaa pojalta sormuksen vasempaan käteen, vaihdoitko kättä? Ymmärrän ysken. Okei, nyt ei pelleillä. Nyt tehdään taikatemppu oikeesti. Katso rengasta. Katso sitä. Onko siinä aukkoa? On! Missä näytä? Sovitaanko niin, että sinä olet kaunis avustaja ja minä hassuttelen eikä päinvastoin? No Simo ei voi olla kaunis avustaja. Hei, mutta se oli hyvä. Jos olisit sanonut, että siinä ei ole aukkoa, niin minä olisin viisastellut näin, että käynti optikolla voisi auttaa. Haha, keskellä on suuri aukko. Mutta metalli, katso metallia. Onko se ehjä se metalli? Onko se ihan ehjä? Onko? On. Hyvä. Se on tarkastettu. Laita se omaan kaulaan. Päästä irti, se pysyy siinä. Pysyy. Ota seuraava rengas, tarkasta se ja laita sekin omaan kaulaan. Sä opit nopeasti. Viimeinen rengas, tarkastus ja kaulaan. Jes! Ja nyt päästään temppuun. Sinä voit oppia tämän maailman ihmeellisimmän taikatempun. Taikatempun, jossa taikuri hioo renkaita vastakkain. Ja jostain kumman syystä käy niin, että nenä jää väliin. Jos on pitkä nenä niin kuin Simolla, niin kannattaa pitää käsiä loitompana. Katsokaa. Ne menevät sisäkkäin. Vaikka Barbara on tarkastanut tämän renkaan, se on toisen sisällä ja pyörii siellä. Ja kaiken lisäksi myös tämä toinen rengas on toisen sisällä molemmat. Ja yhtä tyylikkäästi pikkuhiljaa ne irtoaa. Mutta ei ole ihme, että taikuri saa renkaan. Mutta ihmeen tekeekin Barbara! Näittekö hänen iloista ilmettä? Mutta oikeesti Barbara pystyy tämän saman tekemään. Pidä tämän, hio niitä vastakkain. Juuri noin. Täytä kaikille. Ne ovat menneet sisäkkäin! Vaihdetaan väärät. Minun vika. Minä annoin väärät renkaat. Hio renkaita vastakkain. Juuri noin. Näytä kaikille. Ne ovat menneet sisäkkäin! Barbara, se oli näin lähellä. Jos sinä 100% luotat ja uskot. Hei, uskotabletti. Uskotabletti, täällä se on. Uskotabletti, ota se käteen. Syö se. Syö se. Syö. On. Syö se. Se onnistuu, sinä syöt sen. Yes, hyvä. Jee, nyt se toimii. Sanot näin. Minä Barbara olen maailman toiseksi paras taikuri. Niin renkaat menevät yhteen. Nosta rengas korkealle ilmaan. Sanot ison ääneen, että minä olen paras. Yes, sä sanoit. Se toimii. Odota, ne pitää saada vielä irti. Katsokaa, yksi renkaista putoaa suoraan Lintsin näyttämän lattialle. Näin. Mitä? Hankala. Ai niin, sä osaat irrottaa. Ota ensimmäinen rengas, vedä irti.
Ei taikuri irti, rengas. Sano se, minä olen paras. Jee! Se toimii! Jos luottaa itseensä, niin kaikki onnistuu. Saat vielä palkinnon, odota, niin saat palkinnon. Kauan aikaa sitten, kun minä olin itse tällainen nuori tyttö, ei tyttö, alusta. Kauan aikaa sitten, kun minä olin itse tällainen nuori koira, ja koira! Simo, keskity. Kauan aikaa sitten, kun minä olin tällainen pieni ilmapallo. Ei ilmapallo! Poika. Ja kun minä sain ilmapallon nuorena poikana, minä tein sille aina näin. Teetkö sinä koskaan ilmapallolle näin? Ouch! Hei! Tää nyt! Me tehdään vielä uskomaton ajatusten lukutemppu. Tiesittekö lapset, että ajatusten luku on täysin mahdotonta? Katsokaa. Barbara, sano joku väri mikä tahansa. Punainen, joo. Tässä sulle keltainen pallo. Minähän sanoin, että se on mahdotonta! Lapset, voisitteko puhaltaa vähän kaveriksi, tää on rankkaa puuhaa, YKK nyt? Vähän kaveriksi! Ja nyt te puukutteko susilukkaset, kun piti vähän puhaltaa kaveriksi. YKK nyt. Varo! Kerrotaan, että lapsilla ja nuorilla on hyvä mielikuvitus. Mutta tiedättekö te mikä tämä on? Käärme! Tämä on ilmapallo! Muutama päivä koulusta pois, että puhutte mitä sattuu. Joo, se oli hieno vastaus. Se näytti siltä. Hei, oikeesti lapset ei jaksa puhaltaa tämmösen pallon ilmaan, mutta sinne saa ilmaa, jos teillä on kotona ilmapallopumppu tai isi. Jommalla kummalla voi täyttää pallon. Ilmapallopumppu on monesti hukassa, mutta yleensä ilmapallopumppu löytyy sohvan alta ja isi löytyy sohvan päältä. Hei! Tyylikkäästi luovutamme. Tradadada. Ja huomasitteko miten kohteliasti nämä nuoret osaa kiittää kädestä pitäen? Nykyään lapset on, ja toisen kerran, lapset on niin kohteliaita nykyään. Se on ihan, nyt riittää. Sitten hiijataan, me saadaan suuret aplodit. Jee! Barbara presidentiksi, jee! Barbara ja ilmapallokoira presidentin linnaan, jee! Hienoa neiti, tuolla portaat varovasti portaissa. Taikashow päättyy juuri sopivasti, kun temput loppuvat, mutta teillä on vielä aikaa. Kierrelkää